Melnorin kaupungin urbaaneja kulttuurimia. Kyösti, täytyy aloittaa Kyösti Ahosesta, joka tunnetaan meillä sarjakuvakirjassa paremmin nimellä Kyky Ahonen. Ja suuntaaja Pauli Kalliolta ilmestyi melko, no muutaman vuoden sitten, maalaispunkin päiväkirja. Mistä mikä pakottaa kysymään, kuinka tuollainen kokenut punk-mies, miksi et ole Vasemmistoliitossa tai Vihreissä? Mikä niissä nyt ei kelpaa? Joo, no. Kaupunkikulttuurin kannalta. Aikaisen kutakin tuli outoa vihreä ehkä parikymmentä vuotta, että katsotaan välillä aina toiselta puolelta. Ihanko noin? Nyt pitää kiristää vähän lisää. Ihan kovaa vaihteluvuosi. Oli tosi kivaa, mutta lähdettäisiin. Hei, aika ei riitä. Siihen menisi vähintään 3 varttia, jos mä alkaisin kertoa sitä. Ja viittaan sun eiliseen striikkiin. No niin, kyllä. Erkki Perälä. Onko kaupunkikulttuurin kehittäminen, miten ajaisit tämän käytännössä, jos nyt kun pääsit valtuustoon, niin mitä se sulle tarkoittaa, miten nyt ajaisit käytännössä? No oikeastaan mä oon jotenkin kiinnostunut siitä, että kun kuuntelee näitä meidän kaupungin johtavia virkamiehiä ja poliitikkoja, niin kaikki fiilistelee loputtomiin nyt tätä, kun on ravintolapäivää ja on korttelijuhlaa ja näin edespäin. Ja jotenkin, että tätä lisää ja tehkää nyt nuoret ja näin edespäin. Ja sitten jotenkin, kun itse sitten on asioinut, kun on tätä tehnyt, niin sitten kun on asioinut näiden virastojen kanssa, niin sitten siellä yhtäkkiä törmääkin tällaiseen seinään, että kaikki onkin yhtäkkiä hirveän vaikeaa ja mikään ei oikein onnistu ja jospa nyt ei kuitenkaan ja näin edespäin. Niin tämä on ollut tavallaan tämä mun lähtökohta tässä kaupunkikulttuuriteemassa. Mutta siihen on olemassa hyvin yksinkertaisia ja itse ilmaisia ratkaisuja, miten tätä voitaisiin helpottaa. Ja yksi niistä on muun muassa se, että aidosti siirrettäisiin nämä palvelut yhdelle luukulle. Sen sijaan, että kaikki nämä virastot, joilta haetaan näitä lupia, niin katsoo sitä vaan niin, että ympäristökeskus katsoo, että tämä aiheuttaa melua ja rakennusvirasto, että aiheuttaa tukkeen julkiselle paikalle. Ja sitten ei kukaan tavallaan näe sitä, että näin voi olla jotain taloudellista tai kulttuurillista tai sosiaalista arvoa näillä tapahtumilla. Mutta nyt muistaakseni vihreät kuitenkin on olleet aika pitkään Helsingin politiikassa päättäjinä, niin onko se nyt sitten sujunut jotenkin, onko siinä vihreiden toiminnassa huomautettavaa, tuleeko Kykylle mieleen? Jaa, hetkinen. Tai saa valittaa ihan mistä vaan haluaa. No itse asiassa mä taisin arpoa, että kumpaa yritän ehdokkaaksi, vihreisiin vai persuihin. Näin kävi tällä kertaa, että en mä nyt ala haukkumaan vihreitä tässä. No, vai niin. Kahden mun mennä meidän jauhut suuri. Nyt kun mennään tuohon hauskan kuvani niin, ja näihin eräisiin blogparteihin, missä tekin aivan olette olleet, niin onko ne, minä nyt tässä moraalisavana setänä kysyn, että onko ne liian tällaisia kännihakuisia tai kännikeskeisiä? Pitäisikö niitä edes jotenkin siistiä? Älkää nyt, tai sanoko, että ei. No, mun mielestä siis näillä usein on jotenkin sellainen, en mä tiedä, se on musta semmoinen ärsyttävä pikkuporvarillinen suhtautuminen siihen, että jos kaupungissa tapahtuu jotain ja sitten joku roskis on kaatunut tai jossain on virtsaa, niin sitten tulee hirveä haloo siitä. Ja en mä tiedä, jotenkin tästä järjestimme muun muassa tuossa Vaasan kadulla tänä kesänä blogpartin ja siivosimme jälkemme oikein nätisti, niin heti sieltä on sitten joku kaupungin ylipuutarhuri soittamassa metrolehteen ja sanomassa, että hirveä sotku täällä, tulkaa katsomaan, että Vaasan kadulla on sunnuntai-aamuna roskia. Et se on niinku ihan käsittämätöntä. Me ei varmaan voitu sille siinä vaiheessa mitään, kun me oltiin jo siivottu omat jälkemme. Täytyy sanoa, että itse asiassa se oli verrattuna esimerkiksi Kampiin, joskus sunnuntaan on se nimenomaan siisti. Niin mun mielestä. Kampi on jostain se hirvittävä, täynnä ehkäisyvälineitä ja muuta. Päättää välillä jälleen ääneen kollegani Ahonen. Onko sun mielessä jotain tällaisia käytännön, olet kuitenkin ollut jo jonkin aikaa politiikassa mukana, niin käytännön asioita, mitä haluaisit seuraavien vuosina tänään kehittää vielä? Niin, mä olen 5 minuuttia politiikassa mukana. Joo. Niin. Onhan se jo. Konkretiaalinen. Onhan se jo puolet tästä meidän osuudesta. Kyllä, joo. Hetkinen.
Mikä se kysymys oli? Niin, että jos sinulla nyt tässä kollegiaalisesti äänestäisit sarjantekijän päättämään, niin miten edistäisit kaupunkikulttuuria? Onko tämä ihan tyhjää? Oletko vasta mieltä, että kaikki on kivasti? Tällä hetkellä tilanne on kyllä aika hyvä, että nuoriso on aktiivista ja kaupunkikulttuurissa ei hirveästi ole tällä hetkellä mitään varsinaista puutetta, ellei kysytä graffititaiteilijoilta tiloja, joita maalata, joka on aina parempi tilanne Espanjassa. Mutta tämä freesi puhetta perussuomalaiselta. Sanoisin, että tilanne on tällä hetkellä kaupunkikulttuurin osalta aika hyvin. Lähetäänkö Kaljalle? Mutta jos epämääräisesti jonkin miehittää jotain nätiä puutaloja ja nurmikoita, niin eikö se nyt ole jollain epäluottamuslause päättäjille, jos pitää ihan itse mennä miehittelemään tiloja? Tarvitaan nyt näitä talonvaltauksia ja okkupaikkoja. Puhu sen luottaksi. Niin mikä sun kysymys oli, että pitääkö onko siinä jotain epäluottamuslause? Niin, voitteko tuolla sanoa, että tilanne on hyvin ja voidaan olla tyytyväisiä, jos kertaa. Otetaan tällä lailla oman käden oikeutta. No, mun mielestä tilanne ei missään tapauksessa ole hyvin, ja mun mielestä talonvaltaus on Keski-Euroopassa huomattavasti yleisempää kuin se on meillä, ja sitten nostetaan täällä aina hirveä jotenkin paniikki, että jos joku käy valtaamassa talon. Mun mielestä kaupungin tilapolitiikka ylipäätään on sellaista, että mieluummin vuokrataan tai pidetään tiloja tyhjillään, kun otetaan niitä käyttöön. Ja mun mielestä silloin, jos kaupunki on pitänyt jotain tilaa, tai kuka tahansa on pitänyt jotain tilaa niin kuin tyhjillään vuosia, niin miksei sitä voisi silloin ottaa käyttöön ja katsoa, mitä tapahtuu. Oliko sulla vielä tähän jotain? Ei lisättävää. Pois olettavaa. Tässä on nyt tänä ja tänä muutaman kerran tullut esiin, ja tulee varmaan useamminkin tämä ajatus siitä, että tervetuloa tänne töitä tekemään, mutta täältä sitten nämä katujemme väriläiset, jotka tulevat tänne ilmeisesti aivan, ehkä ilmeisesti ole edes kielletty, niin kerjäämään. Hän on kanssa osa tätä Helsingin ulkoilmaelämää. Miten perussuomalaiset suhtautuu tähän, että tullaan Helsinkiin kerjäämään? Mutta kuitenkin toisaalta taas rikastuttaa tätä urbaania kulttuuria. Voin ajatella, että he ovat aikamatkustajia keskiajalta käymässä näyttämässä, minkälaista oli ennen. Ehkä he ovat sitä mieltä, että ennen oli paremmin. Se on monimuotoisuutta. Siis nautit siitä, että tänne tulee tällaisia Mad Max-tyyppisiä larppaajia. Joo. Mun mielestä asia on aivan ok niin kauan kuin eivät yrjöi munkin kengiä. Joo, samaa mieltä. Kiitos. Näihin sanoja tunnelmiin. Ellei sulla ole sitten vielä enää. Ei lisättävää. No niin, kiitos. Tuli aivan iltapäivä. Kiitos. Kiitos.